Moi! Mun nimi on Camilla ja mä oon laulunopettajana Tampereen laulukoululla. Mä tilasin kipukaupasta tän leipuri leukarentouttimen, koska mulla on välillä tosi pahoja oireita täällä purentalihasalueella. Mä oon monta vuotta ollut jo vähän semmonen yöpuria, eli nukkuessa tulee jännitettyä leukoja ja purtua hampaita yhteen. Niin tää on ollut kyllä oiva apu mulle, kun mä oon tällä hieronut mun leukaperiä. Tai jos mulla on ollut kova päänsärky, niin mä oon tällä ihanasti saanut sitten hierottua myös omaa päätä. Tätä voi käyttää myös suihkun jälkeen, sillain että suihkun jäljiltä on hiukset märkinä. Tai sitten ihan tällain kuivaan tukkaan. Ja vaikka mullakin on tosi pitkät hiukset, tää ei ole jäänyt vielä kertaakaan solmuun niihin, mitä mä vähän pelkäsin etukäteen. Mutta tää on niin kun tosi oiva kapistus ollut kyllä mulle tän hetken ongelmiin. Laulun opetuksen jälkeen, mullakin on pitkiä päiviä, niin on ollut aina ihana vähän palautella tätä kaulan ja leuan seutua. Eli tää sopii myös oikein hyvin sellaiseen palauttelevaan toimintaan.